Mä uskon, että asiakas miettii siinä ammattijärjestäjää palkatessaan, että esimerkiksi ammattijärjestäjä on palkattu 4 tunniksi tai 6 tunniksi, niin mitä siinä saa aikaan. Siihen on tosi vaikea vastata, koska se riippuu tosi paljon siitä, kuinka helppo asiakkaan on tehdä päätöksiä ja luopua tavaroista, kuinka paljon siihen pitää tehdä semmoista psykologista työtä, onko asiakasperheestä 1 ihminen vai 2 ihmistä esimerkiksi siinä tekemässä sitä luopumis- ja karsimistyötä, kuinka paljon tavaraa on, kuinka paljon käytetään aikaa tavallaan siihen pohtimiseen, että olisikohan tästä aika luopua vai ei. Ammattijärjestäjä osaa kyllä neuvoa asiakasta siinä, että tarvitsisiko tähän kyseiseen kohteeseen 1 vai useamman käynnin. Jos on kyse sellaisesta tilanteesta, missä on epäjärjestystä ja tavaran paljoutta kaikkialla ympäri kotia, niin yhdessä järjestelykäyntikerrassa ei pysty ihmeisiin. Sillä pystyy saada sitä prosessia alkuun, kääntämään sitä ajatusta tavallaan siihen karsimis- ja luopumis- ja tavaratyömoodiin, saada kivoja ensimmäisiä steppejä aikaan, kivaa niin kuin visuaalista muutosta, mutta sille ei saa koko taloa järjestykseen kerralla. Eli sen jälkeen alkaa joko asiakkaan oma karsinta- ja järjestelytyö tai sitten useamman ammattijärjestäjäkäynnin sarja.